Moikka moi ja tervetuloa Jeletele Designin ohjevideoon. Usein verkkosivut saattavat näyttää hyvältä suurella näytöllä, mutta puhelimen näytöllä verkkosivun osat eivät skaalaudukaan kunnolla. Tässä videossa käydään läpi, kuinka voit varmistaa, että tekemäsi muutokset näyttävät hyvältä kaikenkokoisella laitteella. Ruudulla meillä on valittuna kuva, jonka leveydeksi on asetettu 55% työpöytänäkymässä. Nyt me halutaan varmistaa, että kuva näyttää hyvältä myös tabletilla ja puhelimella. Vasemmasta alapalkista voidaan painaa responsiivinen tila ja huomataan, että siitä aukeaa yläpalkki. Yläpalkissa on 3 eri laitteen kuvat, eli työpöytä, tabletti ja puhelin. Valitaan tablettinäkymä. Tablettinäkymää voidaan leventää ja kaventaa raahaamalla sivusta. Kuva näyttääkin hyvältä tässä tabletilla, joten varmistetaan vielä, että se näyttää hyvältä myös puhelimella. Puhelimella huomataankin, että kuva ei skaalaudu ja on hieman liian pieni. Nyt voidaan vasemmasta sivupalkista tehdä muutoksia, jotka vaikuttavat ainoastaan mobiilinäkymään, joten muokataan kuvan leveydeksi esimerkiksi 90%. Nyt kuva skaalautuu myös mobiilinäkymässä. Nyt kun kuva näyttää hyvältä puhelimen, tabletin ja työpöydän näytöillä, niin voidaan painaa päivitä näppäintä. Nyt osaatkin varmistaa, että tekemäsi muutokset näyttävät hyvältä kaikilla laitteilla. Kiitos kun katsoit ja nähdään seuraavassa videossa.